Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkoamisten pariin Dextan kanssa. Ja pari juttuu. Ensinnäkin hyvä. Ja sitten kolme juttua. Nyt käytössä RTX Voice Cancelling, Cancellation, jotain, filtering, niin en tiedä ihan täsmälleen kuinka toimii. Eli jos on ääniongelmia, niin johtuu nyt siitä. Mä otin tämän käyttöön sitä varten, että mä olen huomannut jo vuosia sitten, että hirveän herkästi tuo näppäimistö kuuluu tuolta taustalta. Ja no, nyt käytän näppäimistöä. Se saattaa kuulua silloin samalla, kun mä puhun edelleen. Mutta jos mä en puhu mitään, niin ei ainakaan pitäisi kuulua. Toki mulla on GTX-näytönohjain, eli mä vähän oikasin, että sain ton RTX:n toimiin, ja olen käsittänyt, että se ei toimi ihan täysillä, jos tekee tämmöisen oikasun siinä. Mutta semmonen. Ja sitten näet, varmaan rahaa on niin perhanasti. Ja se johtuu siitä, että mä tein ambulanssitehtävät, josta mä sain 150 helttiä, niin kuin näkyy tuolla ylhäällä. Mä tein poliisitehtävät, josta sain armoria 150, toivottavasti mä en muistanut oikein nää. Sitten mä tein palomiestehtävät, josta saa sen immuniteetin tulelle, eli emme syty tuleen ollenkaan, voimme heittää molotoveja ihan mitä halutaan. Räjähdykset silti tappaa, se ei siltä suojaa. Sitten mä tein pizzapoikatehtävät. Mitäs se auttokaan? Ei ambulanssitehtävä oli se, että mä pystyn sprinttaamaan loputtomiin. Mä en väsy koskaan. Mutta mistä mä sitten sain? Oliko se pizzapoikatehtävistä sitten toi heltit 150? Joka kuulostaa ehkä vähän oudolta. No, käykää katsomassa, en mä muista. Mä etin kaikki hidden pakkaket, joten meidän save paikoissa löytyy nyt sitten aseita. Minikan ja mitä kaikkea siellä on. Katsotaan, löytyykö tästä. Sitten mä ostin myös kaikki safe houseit, mitä on mahdollista. Okei, tältä paikalta ei löydy. Mennään tuonne Ocean Beefs hotellille. Siellä nähdään ne aseet. Sitten mä tein taksitehtävät. Siitä ei oo oikeastaan hirveästi mitään iloa muuta kuin, että kun ajat taksilla, niin sä saat sen hyppään aivan hemmetin korkealle. Mä voin katsoa, jos meillä tulee taksi vastaan, niin mä näytän sen teille. Mutta syy, minkä takia mä nyt tein ne, niin on nyt kuitenkin se, että mä haluan tää 100-prosenttisesti vetää vielä kerran. Vaikka tää on nyt kolmas kerta varmaan, kun mä vedän tän 100-prosenttisesti. Mutta täällä näkyy. Hidden pakkaket, kun on kaikki kerätty, niin saa erinäisiä juttuja. Ja mä tykkään minikanista. Sinkoakin sais, mutta se menee vissiin minikanin tilalle. Ja tämähän nyt helpottaa kyllä mun pelaamista hurjan paljon. Ja näin poispäin. Mitäs muuta? Ja sitten kattokaa hidden pakkaket, infot, että mitä niistä saa, niin tuolta jostain internetin syövereistä. Mä en nyt muista tarkalleen mitä kaikkea, mutta on meillä nytten tankki saatais armeija-alueelta. Katsotaan, oliko se tällä alustalla se hunteri vai miten se meni? Vai saako hunterin sitten vasta kun 100%, niin se taisi ollakin. Se tulee tohon noin sitten. Eli taisteluhelikopteri. Ja. No, mä mietin vielä mitä kaikkea muuta nyt tuli tehtyä, mutta mennään vähän eteenpäin tässä hommassa. Teimme selittelyn puolelle koko juttu.
Diaz was pleased and would like to meet you again. Is that a good thing? Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss. What makes you say that? One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit. I don't have time to run more errands, Cortez. I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out. Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me. And once you get it, I want you to call me immediately. Ben? Mm-hmm. Okay. Lähetään sitten kattoo. Hetkonen, eihän tää oo tää... No joo, tää on tää tehtävä. Päästään riehuun oikein kunnolla. Mutta mietitäs vielä mitä kaikkea muuta mä tein. Sitten mä ryöstin kaikki 15 liikettä mitä tässä pelissä on mahdollisuus ryöstää. Siitä nyt ei hyödy kuin rahallisesti ja se tosiaan, että se tarvii suorittaa, että saa 100-prosenttisesti Vice Cityn läpi. Mut siinä ne tais olla mitä tähän asti on tullut tehtyä. Mä nautusten ulkopuolella teen loputkin, siellä on jotain pikkukisoja, autokisoja ja tollasia. Ne nyt ei oo niin tärkeitä tän pelailun kannalta, niin niitä en nyt sitten kuvaile. Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way! Sir, moving vehicle, sir! Civilian, move away from the tank! Civilian, move away from the tank! Mitä hemmettiä? Mä muistan, että on näin hankala. Okay, platoon, move it out. This is a military convoy. Shot our route. Convoy, halt. Civilian, move away. Stop it. Position. No niin. Security protocol. Vähän riehutaan kuitenkin. Kerran voidaan. Semmonen pro-tippi, että jos haluatte tehdä noi poliisitehtävät, niin ehdottomasti kannattaa kerätä hittepakkaket ensin. Sitten saatte sen tankin sinne armeija-alueelle. Niin täällä tankilla pystyy tekemään ne poliisitehtävät, niin se helpottaa huomattavasti. Mä itse tein ne ihan poliisiautolla, koska en muistanut, että se kannattaa tehdä tankilla, mutta tulipa suoritettua joka tapauksessa. Noin. Easy peasy. Lemon squeezy, vai miten se nyt meni? Halo? Ja nyt ollaan tosiaan jo täällä toisella saarella. Ollaanko käyty ollenkaan tämän pelailun aikana vielä täällä. Kuvaston ulkopuolella mä nyt jouduin täällä tietysti pyörimään vaikka kuinka paljon, kun piti ne hittepakkaketkin löytää, niin... Ne mä muistin 70-prosenttisesti ne hittepakkaket. Mut sit mä jouduin lunttaan kyllä viimeiset 30. Ne ei ollut niin hyvin muistissa. Pitäisikö mä muuten kattoo piruuttaa? Mistä mä näen? 25% suoritettu. Rampakeetakin mä tein noin paljon. 29.35. Ne on varmaan seuraava juttu, minkä mä teen sitä loppuun asti. En muista hyötyyksi siitä nyt mitenkään muuten kans muuta kuin, että rahaa tulee ja että tulee se 100% suoritus. Ei siinä muistaakseni tainnut muuta iloa olla. Mikäs ihme sota täällä on käynnissä? Kuka ampuu ja ketä? Okei, normaali päivä Vice-Cityssä. Mitä sä jahtaa? Nyt pistää kyllä kaverit sut kylmäksi. Saakeli, kaverit mennään pistää munkin kylmäksi. Vielä rahat talte. Sitten Diasille. Not so pleased with yourselves now, huh?
Whoa, watch where you're waving that thing. No more pigeon shit on my car, eh, Tommy? Guess not. You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast? Not offhand, no. Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pinhead! I think your pigeons are back. Jaha, vene hommiks. Selvä. Joo. Ei, en ota tätä autoa. Vaikka siistit liekkikuviot onkin, mutta Infernus on se juttu. Päästään vähän lujempaa. Mä en tiedä oikein, tossa kun mä pelailin itsekseni, niin jotenkin tuntuu, että kaikki autot on hirveen hitaita. Tai jokin tässä pelissä niin kuin toimii hitaammin, mitä mä muistelin, että tää peli toimisi. Tosin, no niin. En tiedä, johtuuko tosta FPS:stä jotenkin tai näin. Mutta myös kiva ollut huomata, että toi kun tulee saadata toiselle, niin ennen mulla oli niin hidas kone, että siinä oikeasti joutuu olemaan se latausruutu pikkasen aikaa. Nyt se vaan välähtää, koska mulla on toi M.2. Kaks passamuisti. Mitä vittua? Okei, nää kaverit ei... Mä en muistanut tätä. Että nää tykkää tästä. No, mulla on minikoni. Vähän taas keskittyminen pettää kyllä. Say hello to my little... friend. Jaa, okei. Teillä pojilla varmaan ei ollut mitään sanottavaa. No nyt teillä ei ainakaan mitään sanottavaa. Saisin mä tosta. Noin. Rinne tipahti. Hieno väri. Pinkki. Oi oi, mikä osumatarkkuus. Oh. Vieläkö tätä tulee? Mä ihan mieluusti tapan teet kaikki. Oliko täällä muuten armori missä? Mä jotenkin muistelen, että tuolla jossain alhaalla olisi ollut armori. Ei, siellä oli elämä. Elämää. Helttiä. Niinhän mun piti jatkossa sanoa. Jaha, sitten poliisit perään. Jos tulee poliisihelikopteri, en kyllä muista tuliko tällä levelillä. Mä ammun sen alas. Tule. Ehkä mä jatkan. Ei ruveta kikkailemaan. Nyt tuli vähän liikaa. Okei. Tuo kaveri osaa spinnata kyllä hienosti. No niin, sinne vaan turvaa. No, 4 tonttua. Tässä välillä seurata tuota äänipalkkia, että poimiks se kuitenkin mun äänen ihan normaalisti. Okei, mitäs poliiseja täällä? Luulisin, että Diasilla olisi vähän sanottavaa tohon asiaan. Taas sen jengiläisillä. Get to the payphone next to the mall in Washington. Myöhemmin. I'll do it later. Mä ottaa lisää Diasilta tehtäviä vasta. Eject! Plastic crap! You're doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Bro, you! It is my favorite El Burro movie, it died. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Damn. No matter. I can buy 100 more. Now, Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat.
I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay? Okei. Tämä selvä. Se paljon juttelee. Ai niin, tääkin oli tässä. Herra Jumala, eikö tällä ollut... Onko tää siisparu vai mikä? Joo. Katsotaas. Joo, tällä pystyy ampuun kanssa. Mutta se me ei nyt voida käyttää sitä hyödyksi. Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now, you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day, I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Wacko. We got some competition! So Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over. I like your style, man. Real fresh. No niin, ammunne. It's time for Lance Vance Dance! Näytä niille Lance Vance Dance. Aha. No voi perkele nyt. Anteeksi, jos toi kuulu, todennäköisesti kuulu, se oli mun herätys. Herätys ääni, mitä vittu, Lance, Lance, Vance, mikä sä oot, Dance, ammunne. Tää meni varmaan pieleen nyt ton herätyksen takia. Saina muistaa laittaa pois ne. Ei edes mennyt pieleen. Damn nice. Watch yourself, they're coming from all over. Got it! Hit for Diaz as fast as you can! Eat it! Eat it! Sleep with the fish! Maakeli kun vaikea. Se jää sinne, mä saan kuskin pois. Saakeli, mä nollasin nyt, että on mun ajastimenkin. Mä en tiedä yhtään, kuinka paljon... Mulla on mennyt aikaa. Näin mä sen OPSista, mut... No, pikkuvikoja. Pikkuvikoja. No, se räjähtää sinne noin. Nähä noissa ruumiskin tippu sieltä. Hei Lance! Kato nyt vähän, miten sä meet. Edessäpäin on joku. Eiks noista on meille mitään vaaraa vai? Oi, mitään hätiä. Helppoa, helppoa. Kuin hitaasti sä oikeesti meet? Mä olen aika. Good shooting, my friend! You're a real, proper, grade-A lunatic! Well, thank you. See you around, Tommy! Okay, Mr. Lance Vance Dance. Lance Vance Dance. Kymppi tonne siitä. Nice. Sell high, buy low. Tracksuit outfit delivery, aha, okay. I'm so freaking lost, it's not even funny. Ehkä mä en tarvi tracksuittia. Hei, otetaan nyt toi. Päästään vähän lentele. Kyllä tekee puhelintehtävä. Come on nyt. Hetkinen, missäs? Se mulla on näppäimistö saapumis. Ei missään vai? Tossa. Onpas hankalas paikkaa. Hei, mä vasemmassa, ei kun oikeassa kontrollissa. Saisi olla kyllä tuolla vasemmassa kontrollissa. Saisi kun nopeasti vaihtaa.
Controller setup. Fire. Totta, niin mitä? Siis, onks toi muka myös? On Space, no Space kyllä toimii mulle ja ihan ok. No niin, pystyy elämään tän kanssa. No, puhelin tehtävää. Tekemään. Katsotaan mitä sillä kaverilla on mielessä. Aha. Koko ajan puhelin. Your name is Lance. Yeah. Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man, be cool, be cool. I'm in the middle of something. What do you want? Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean? We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later. Lance hakee jotain bondaamista. The European gang plans to hit the bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a color while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone. Okay, cool. Kokeillaan. Siis mitä ihmettä nyt? Hei, lopeta! Nyt anteeks vaan, mun on pakko kattoo, että toi... Ei vittu. Pauselle vähäks aikaa. Voisko toi niinku lopettaa nyt ton hälyttämisen? Jatkuvasti häirittää. Noni. Kokeillaan tehdä tää tällä... Sparrowilla. Eiku jaa, meinaaks tää, että mun on oikeesti vaan... Wow, otettava nää tavarat täältä. No en nyt välttämättä halua ottaa kyllä huonompaa... Huonompaa tota sniberiä tähän hommaan. Tota saa siis mä tästä kohti jo. Noi. Not a problem. Nyt mulla on aikaraja. Onneksi on kaikkia aseita. Tää pitäisi onnistua ihan helposti. Vaikkei siinä kyllä tää onnistuisi ihan ilmankin näitä aseita. Tai no, en voi sanoa, että ihan ilman aseita, mutta tota... En mä tiedä mitä mä selitän. Aseet helpottaa tätä hommaa, that's it. Onko mulla mitään, mitä voi heittää? Ei. Tätä mä tein nyt tällään, koska... No, ammattilaisen otteen. Nyt vois kattoo, saanko mä tällään ammuttua ja... Nää tyypit. Sanoks tää, että nää on ryöstämässä porukauppaa? Mäkin oon jo ryöstänyt tän vielä kertaalle. Aha. No! Mikä tää puu nyt? Oi! Saakeli puu esti sen, että mä sanon ammutuutta tyyppiä heti. Mä saan ne ilmateitse helposti kiinni. Otan saaks mä finissattuu tän homman tällä. Finissyyt! No kyllä, ei pienintäkään ongelma. No että. Ja tosiaan tonkin safehousein ostanut. Mielestäni mä oon nyt kaikki safehouset ostanut, mitä ostettua saa. Bisneksiä on vielä ostamatta, ja niistä saa lisätehtäviä. Mutta niitä sitten katsellaan myöhemmin. Nämä ihan videoitten
koska niissä on se vähän jotain tarinan poikasta. No niin, let's do this. Okei, okay, mä lensin tähän vähän huonosti. Noi. Se meni aivan hämmentävän hyvin. Mä olis arvannut, että pystyn tuollaisen suoritukseen. Where in the hell are you, man? There you are. Okei. Nyt ei mennykään ihan niin putkeen. Wow! Tää muistaa toi aika. Tää olis kyllä varmaan mennyt helpommin, jos mä olisin vaan ampunut tossa sniperillä. Puuma, nice. Vieläkö me... kyllä me varmaan vielä voitais yksi tehtävä tehdä ja sit pistää tää jakso purkkiin. Averin tykä. Tässä onkin hyvä, kun tuli noin kännykän hälytykset samalla kuunneltua, että poistaako se RTX-homma nekin. Right, Milk China. It's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu. I reckon you're gonna owe me a favor or two out of this sunshine. I'll see you later. Se ei paljon kuunnellut, se vaan selitti omat juttunsa. Damn. Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster, like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up, and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble. Okay. Vieritetään syyt jonkun toisen niskaan. Kyllä tää käy. Hetkonen, onks mulla se kopteri tässä vielä? Oh, mennään sillä mieluummin. Päästään vähän nopeammin ehkä. Tekis mieli riahua tässä samalla, mut en nyt herätä poliisien huomioon liikaa kuitenkaan. Jotain kauhean fiksua mun piti taas sanoa. Tietysti unohdin. Mitä se mahtoi olla? Huomionarvoinen asia, mulla on 100 tuntia täynnä Vice City yksin pelin pelaamista. Ja ennen kuin joku on sillä lailla, no mitä, Vice City, se on multiplayer? Kyllä on. Aina vaan, se on kolmannen osapuolen tekemä hommeli. Siellä mulla on varmaan 2000 tuntia kepeästi. Yksin peliäkin 100 tuntia Vice City, niin on aika paljon. Nice. Looking good, my man. Joo, itse asiassa mulle, että pystytään tekemään tää tällä kopterilla kiinni. Vaikka mieluummin mä tekisin sitten varmaan autolla, mutta... Kas se niin justin saa? Hello! Mitäs me nyt tehtäis tää? Tuolla se tyyppi on. No ei muuta kuin nappi pohjaa ja menos. Damn. Uusinta yritys ja nyt mennäänkin sitten maateitse. Katsotaas.
Saisinko mä tosta? Mä kävin hakeen nopeasti aseet ja armurit. Melkein saan sen tosta tähtäimeen. Tosta taitaa onnistua. Väärä kohde. Mitä? Ei perkele. Ja yritys numero 3. Nyt meillä on oikein kuupalaisten autokin vielä. Olisahan se nyt pitänyt tietysti tajuta, että kun on tarkoitus pistää syyt toisen niskoille, niin meidät on nähtäväkin. Noniin, get lost assholes. Ai niin, mulla ei ollut... Perkele. Mulla ei ollut utsia tähän hommaan. Hop! Minäpä mä lähden teidän autolla menemään. Heippa! Moi moi! Oh, näin se onnistuu. Onneksi ei päässyt lähteä ajaan pois siitä. No niin, mä oon pois niitä haitista jo. Come on, dude! Mä oon melkein downtownissa, no niin. Nice! Joo, olipas se. Ensimmäinen hankala tehtävä. Muistaakseni. Ei me olla kai vielä epäonnistuttu tähän mennessä missään muussa tehtävässä. Mikäs taas toi ase tuolta? Sanan drive-by ase. Hey Leo, I got some work for you. This ain't Leo. Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you. Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that prick? You kill Leo? You must have big honest. Wanna work for me? Come by my father's cafe in Little Havana. Pikkuhonees. Ja tota joo, itse asiassa täällä on meillä yksi save pointti, ja me lopetellaan nyt tällä kertaa tähän. Joten me kiittää seurasta ja nähdään seuraavalla kertaa. So, moro.